Peeronkin ääni kuulumaan ja tässä meillä alkaa pikaa nämä kisat, eli pari minuuttia lähtöön aikaa. Miehen 60 metriä, 7 ottelu. Varsinainen urheilija on asun esille ja tietona paikoille. Ja ennätys osoitti siinä meinaa vähän kompastella, mutta hän on viidettä alakuun, mutta Uusi Hassi erittäin hyvin voittaa tämän erään. Ja sisäkkökin tulee jo Stefan Eikkaan erittäin mainiosti. Siinä oli tosiaan Uusi 58. Andreas Lindström, Kenttorio 58, niin ikään. Jonas Mäkinen. Tässä edessä ja ennätysostuna siellä jopa kolmet Andreas Lindström, Jassi Anajan rinnalla, Sebastian Aaltonen, Kenttä Orjoitten pojat siellä kerti kaksi. Viimeinen työtä, Venla Kettunen, Liitsan urheilija. Erittäin hyvä lähdön Saastina Savola. Hän johtaa tällä hetkellä ja sisältä tulee myöskin Aleksi Tuominen. Savola voittaa puolelle toinen. Siinä tämä kärki kaksikko tässä toisessa erässä. Wow. Nämä lähtevät ihan verkkojakaan Uutinen liikkeelle. Se lähtee ihan verkkojalla kovaa tuota sisäradakasta. Sitten tulee työpäin ja Uutinen tässä järjestyksessä.
Petri Anderloppa. Hyvä lähtö, tasainen lähtö ja lähtee siitä Artur Kiihdyttää kaikkien parhaita. Yli tulee myöskin Riku Rundelin ja samoin sisältä sieltä Antti Koskinen ja Tuomas Hanhala sitten neljäs. Hänäläinen, Rundelin, Koskinen. Olen nyt onnistunut myöskin ulkona Juuso Koivunen ottaa erinomainen startin. Hyvä ottaa haastamassa sillä rinnalla tyynyt Juuso Hassu. Hassu leikkaa kyllä Koivunen ja Koivunen sisältä tulee sitten Stefan Leikka kolmanneksi. Sehän liittyy sitten tämä Mehtimäki Indoor Games tapahtuma. Huomenna vaan. 7-7. Ja sinä Mehtimäki. 8-8. Katsotaanpa miten nämä siniset radat vie tätä kärkikolmikkoa. Tässä kartuu muilta, näin käy. Siinä menee Jaana ensimmäisenä, sitten Viivi ja keskeltä tulee Sami. Siinä kolme ensimmäisen järjestys ja tuota pitää aikoa. Sitten Viivi aloittaa nyt, tarvitaan 8-0-2. Sitten Sanna Jaatinen, 8-0-6. Niina Kettunen. Ja Lempikori kuulumisia Aapalaoppis kolmannessa toisessa ryhmässä. Kahdeksan, 2258 pistettä, ja siinä on poilla. Sitten pituus, Elma Salola. Pitkälle vetää aika, vaikka tuo askel jää tuonne lankin taakse. Tämä on kyllä kaukaa.
Sinne 6 metriin. Ensimmäinen oli lähelle 6 ja toinen meni läpi juoksuksi. Lemmetyyn pudottaa 3. kerran tulos tänään 178. Rima nousee 184. Se
oli kyllä aivan nappi suoritus. Katsotaan saataisiko sinne jopa 6 metriä Antilla tuo viimeinen. 5.96 taitaa olla sentilleen sama kuin tuolla ensimmäisellä. Koko ajan parantuu. 5.78. Hienosti päässä kyllä siinä Henna Riikinen saa loistava laidon, mutta siinä on Sandor Sofia. Kosonen, Riikinen, Kosonen, tapla tässä kohti voitosti tulee ulkoa. Ihan Kosonen. Ja härkää lähtee Severi Kosonen Salaa, niin on myös sieltä, joka uskaa vaikka 7.7. Mikola Uski, joka valitettua Alex taistelee myöskin tässä urheasti. Tasainen lähtö, katsotaan mitä sieltä Ida Nopponen pääsenä, että olkaa haastaa tai sisäradaan juoksemaan juuri Itä-Heimaa. Tätä tuo Itä-Heima Nopponen. Ja voittaja Henna Riikinen Savonlinnan viento 8.75. Ja taputuksia ja kiitoksia. Ja tuolla. Ja tässä tuossa erässä 15.60 metriä. Näin lähdettiin liikkeelle sisältä. Petra Sofi saa erittäin lähde, mutta sitten hän rinnataan tuo Sami Kelahti, Einoora Karvinen ja sitten siinä myöskin hyökkää Juula Luokunen.
7.56. Lämpimät onnittelut. Elinora Karvinen, Savonlinnan Riento, 8.22. Tässä mennään hieman yli kolme kierrosta. Ollaan maalintorvallinen, niin taitaa olla taulussa jo kakkonen siellä valmiina. Mutta me ottaa tuohon 500 metrin kohdalle. Sitten vähän väliaikaa ja tällä hetkellä on juostu 53 sekuntia ja numero 8.63 vierasjoukkoa. Mennään sitten sinä aikana paras tuttua 40. 2 kierrosta jäljellä. 25 on tällä hetkellä ja me yritetään ottaa tuosta pelimatkan väliaika. Tulee nyt 12 minuuttia juuri nyt tuosta. Ja hetken päästä tulee 500 kutakuinkin noin. Yhteen 35 on tuossa parhaassa vauhdissaan mitä on. Eli Juuso Toivonen ahtori urheilija kiertotajoukkoa. Sitten numero 17, Reini Tirkkonen, Leppävirran Viri, numero 11, Julius Sorsa, kolmantena paras tyttö, numero 72 numeroa, mä en ystävä sattuna. Jutta Nuutinen. 13, sitten löytyy Jani Juntunen ja sitten oli Sandro-Sofia Kosonen. Näin on enää 50, tulee juuri nyt tauluun ja lyhyt loppusuora enää jäljellä. Todella hyvää vauhtia vetää tässä Juuso Toivonen ahtarin poika. Valtavaa hyvää vauhtia, Reini Tirkkonen tulee heittää 1 ja 2 epävirallisesti. Sitten Tirkkonen tulee tästä noin. Todella Sandro-Sofia Kosonen tulee ja voittaakaan matkan. Ja sitten numero 13, Jani Juntunen. Hienoja autoja tässä, mutta taisi pitää tyttöä. Tämä toivotaan siellä siinä Heimo Rinkkinen, joka täällä oli seuraavaksi 60 metriä. Ja tässä on näitä kuvetukin, mutta onkin tarkoittaa sitä, että kulttuurisena tämä tuttaminen siis huomattu, kun keski-aino Suomessa. Johon tulee tätä toimia maaliin. Tuota pitää 4.7. Niin, mutta 1.69 tosiaan. Thank you.
Kekkonen ja Juuri Sorsa uusmeja tytöistä, Sanne-Sofia Kosonen, Jukka Nuutinen ja Heini Riikinen palkintoja. Ja sitten palkintoja 1991. Ja voittaa Juuso Toivonen, eli uudelleen 3-1. Eli A-liin ja kolme kierrosta. Ja paikoilla, niin kun tulee, niin tuutte tähän viivalle. Meillä on sellainen tilanne, että meillä on niin, että seuraa asustaan, me tunnistetaan kohdalla. Kyllä on ollut tuossa vieressä mitenkään erityisiä ole. Mutta oma tunnistetaan sieltä ja näin sitten tulee siinä keittäviran tuttu toiseksi. Toisena ja sitten tulee iso joukko muuta. Okei, heillä tuntuu kaikki tämän tästäkin. Erittäin hyvin. Otetaan kolmatta harjalta tässä kärjelle ja se tulee olemaan ollut 2600, tulee 2.14. Näin mennään hurjaa vauhtia. 2.1. Aapo Haapani osuu tätä ja vietetään. Sitten tulee 35 tyttöjen kärki. Sofia Raapitaan ja sitten Riita Kirkkonen. 2 tyttöä. Ja viimeinen kiekkaa laadussa liikkeelle. 18 numerolla Eetu Viitaniemi. 2.1 numerolla Aapo Haapainen. Sitten Mikko Rönkkö. Sitten tulee taas Saara-Sofia Hyvänen. Kärjessä on Lassi Valta. Lassi Valta siellä kärjessä. Ja 3.8 tulee Reeta Ryynänen. Lassi Valta pääsee Reeta Virkkonen, jotka on ajamassa takaa. Ja tytöt lähestyy tässä askel askeleelta, kun tullaan kohti maalia. 4 minuutin tällä matkalla. 3.5 minuuttia meni juuri hetki sitten ja näin tulee. Siinä numerolla 23, niin Lassi Valta pääsyä tulee voittaa 34, Riita Virkkonen voittaa tyttöjen sarjan. Ja sitten Sofia Raatikainen tulee olemaan tässä toinen ja sitten 18, joku Virkkonen. Ja sitten tulee 4.3. tyttöjen saada Sofia Hyvänen. Sofia Raatikainen oli toinen tyttö. Ja sitten todella kovalla lopputulilla, todella hieno loppu täällä. Kaikki todella kuistuttu on maailman hankipaikka 809. Kovaa vauhtia mennään jo nuorista iästä. Kiitoksia. Kärpäsvalta ykkösellä Viktor Vekon toimi yritykseltä 96.
Hän lähtee muuten Tommi Nurmi vetämään tätä. Hulthun pudottaa kolmannen kerran tulossa näistä Laurista. Toisena ja sitten tulee Jenni Nurmi, Espoon Tapiosta kolman kerran. Ja neljätenä siellä sitten joku Martinen Josu Katastuinen Jenni Nurmi siinä tuntumassa. Viimeinen kierros tuota pikaa Arto Rottoselle. Ja 2 minuuttia tulee täyteen näin. Eli Kymmenen. Alle mitä 5 tulee, juuri nyt eli 15 sekuntia aikaa tässä tulla tätä loppua, jotta menee alle 3 minuuttia 52, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kymmenen menee yli 3 minuuttia, mutta ei paljon. 3:10 menee juuri nyt. Ja hän ottaa ankaraa loppukirja siinä ja katsotaan Jonallekin aika tuosta noin 3:15.1 ja sitten on minulle noin 3:08. Vielä vuorossa. 184. Näin, joukko myöskin maaliin tuosta ja 4:10 ja 5.